Radio TV-ohjelma 2. Tervetuloa taas kesäiseen viiniin, vaikkakin sisätiloihin ja vanhastaan talvilajina pidetyn jääkiekkoilun pariin. Me pääsemme aivan kohta seuraamaan toisen mitalisarjan ottelun, Tsekkoslovakian ja Ruotsin välisen kamppailun ensimmäisen erän mielenkiintoisimpia tapahtumia. Alkusarjassahan Tsekkoslovakia johti Ruotsia vastaan jo 3-0, mutta Ruotsi kiri sitten 3-2, mikä aiheutti sen, että Tsekkoslovakia voitti ja sijoittui alkutaulukossa Ruotsin edelle. Ja aivan kohta sitten kamppailun ensimmäisen jännittävän erän tapahtumiin. Tänään on pelattu jo yksi ottelu, siinä Neuvostoliitto ja Kanada harvinaisella 0-0 tuloksella tasasivat pisteet, ja tämä tiesi omalta osaltaan sitä, että niin Tsekkoslovakian kuin Ruotsinkin menestysmahdollisuudet lisääntyivät, ja nyt sitten menemme maalitapahtumiin. 2:11 on hetken kuluttua pelattu ottelun ensimmäistä erää. Siinä Rusitska pantaa Liipalle ja tämä löytää Rosolin, joka suoralla vedolla pamauttaa Ruotsin maalivahdin Peter Lindmarkin taakse. Ja näin Tsekkoslovakia siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ja näin tapahtui ottelun ensimmäinen maali, mutta tässä on maalissa nyt Liljebjörn. Ja nyt katsomme toisen maalitapahtuman ja aivan etukulmasta Dolana harhauttaa sieltä ajassa 5:36. Ja nyt tässä maalissa on sitten maalivahti Liljebjörnillä osuutta tuohon maaliin jonkin verran. Peter Lindmark ei tullut Ruotsin maaliin tässä kamppailussa niin kuin odotettiin. Sen takia sanoin tuossa äsken vaarin. Nyt Tsekkoslovakia menee 2-0 johtoon tämän Dolanan kuljetuksen päätteeksi. Ja näin Liljebjörn on saanut antautua jo 2 kertaa. Ja näin tässä vaiheessa runsaan 5 minuutin pelin jälkeen näytti siltä, että Tsekkoslovakia menee karkuun, mutta sitten piristi Ruotsi potettaa voimakkaasti. Ja näin ajassa 9.44 juhlii Håkan Loob saatuaan syötön Bengt Åke Gustafssonilta. Ja Ruotsi on kaventanut ottelun 2-1. Loob oli tehdä jo tätä aikaisemmin yhden maalin, ampui erinomaisesti. Ja pienen tuomarineuvottelun jälkeen todettiin, että kiekko ei kokonaan käynyt Tsekkoslovakian maalissa. Tässä ei ole epäselvyyksiä. Ruotsin maali on hienosti tehty ja täysin ansaittu. Ja 2-1 kavennus Loobin toimesta Gustafssonin syötöstä tulee siis ajassa 9.44. Ja nyt pelataan ottelun toisessa päädyssä. Pelataan ensimmäisen erän viimeistä peliminuuttia. Ylivoimapeli menossa Tsekkoslovakialla. Joukkueen kapteeni Dusan Pasek on siinä syöttävinään. Syöttö odottaa Ruotsin maalivahti Liljebjörkin, mutta Dusan Pasek oivaltaa tuon tilanteen toisella tavalla. 27-vuotias Tsekkoslovakian kapteeni tekee numeroiksi 3-1, kun ensimmäistä erää on jäljellä vain 14 sekuntia. Ja tästä me lähdemme sitten jatkamaan ja seuraamme ottelun loppuun saakka. Seuraamme ottelun toisen ja kolmannen erän. Vieressäni täällä selostamossa istuu Ruotsin jääkiekkoilun erittäin hyvin tuntema Timo Tinke-Lahtinen, entinen Ilveksen mestaripelaaja Tampereelta, joka 12 vuoden ajan on toiminut ammattimaisena jääkiekkovalmentajana ulkomailla, näistä 10 vuotta Ruotsissa, ja nyt on sitten alkamassa 3. kausi Bernissä, Sveitsissä. Mitä sanoisit Ruotsin pelistä tämän ensimmäisen erän perusteella? Ruotsi koitti aloittaa erittäin puolustusvoittoisesti, mutta pelasi liian passiivisesti ja Tsekkoslovakia pääsi tekemään 2 suht helppoa maalia. Sen jälkeen ihme kyllä Ruotsi pystyi kääntämään sen melko nopeasti. Toisessa powerplayssa ylivoimapelissä oikeastaan lähti Ruotsin peli käyntiin ja sitten pelattiin erittäin hienoa jääkiekkoa. Ruotsin joukkoissa on monta sinulle tuttua pelaajaa. Sinähän valmensit muun muassa Söderteljen Ruotsin mestariksi vuonna 1985. Joo, mulla on 5 pelaajaa. Anders Heltebrink,
Tom Eklund, Mats Kihlström, Anders Karlsson ja Håkan Luuk. Kaksi näistä pelaa tällä hetkellä jo ammattilaisena. Kun nyt tunnet näitä Ruotsin joukkueen pelaajia, niin millä tavalla uskot, että he pystyvät toipumaan tuosta, varsinkin tuosta kolmannesta takaiskusta, joka tuli varsin pahalla hetkellä juuri tauon alkaessa? Se oli psykologisesti erittäin vaikea juttu ja kyllä mä uskon, että ruotsalaiset pystyy tässä vielä pitkään aikaa peliaikaa jäljellä. Pekokke Gustafsson ainakin aloittaa voimakkaasti, ottaa tuon toisen erän ensimmäisen aloituksen Ruotsille. Ruotsi lähtee nimenomaan Gustafssonin ketjulla hakemaan kavennusta määrätietoisesti. Ja ainoastaan 12 sekuntia ehditään pelata, kun Luuk, Gustafsson, Sandström, kolmikko takanaan Kihlström, Nordmark iskee kiekon tuonne Dominik Hasekin taakse. Numerot ovat 3-2. Luuk tekee henkilökohtaisesti nyt toisen maalinsa. Ja tässä taitaa nyt keskeytyä todellinen jännitysnäytelmä. Katsotaanpa, minkä tämä Ruotsin toisen maalin syntyy. Sandströmin veto ja siinä Luuk tulee pomposta vetään hienon maali. Tuossa oikeastaan tuo keskialoituksen jälkeen näkyy Ruotsin pelaajasta, että aivan erityisen aggressiivisesti ja päättäväisesti lähtivät painamaan kiekkoa Tsekkoslovakian maaliin. Ja Håkan Luuk on tyypillinen pelaaja, joka tulee näihin tilanteisiin ja tekee maalin kyllä tämmöistä paikasta varmaan. Håkan Luuk tätä nykyään pelaa ammattilaisena. New Jersey. Näin, Calgary Flames. Ja kaksi maalia. Erinomainen näyte miehen ammattitaidosta tässä vaiheessa, kun ottelu on alkamassa ikään kuin uudelleen. Cerny ja Pauna syöttää kuin omalle maalivahdille, mutta siinä tulee sitten puolustaja väliin. Sitten Paunan hieno kääntö toisessa päässä. Paunalla kiekko edelleen, Ruotsin hyökkäyskolmikko. Kun Seipa vie kiekon Ruotsin alueelle, 10 Paune, 9 Rundqvist, 4 Eklund. Rundqvistilla kiekko ja sitten Tsekkoslovakia ottaa sen tuossa keskialueella. Joukkueella vaihto kesken ja siksi pientä viivyttelyä keskushyökkääjä Rusitska hakee alhaalta. Vladimir Rusitska on erittäin taitava keskimies. Hänen laitureinaan pelaavat 11 Liipa ja 10 Rosl. Ja tämä kolmikko oli tekemässä yhtä Tsekkoslovakian maaleista. Horsava. Ja tällä puolustajalla kiekko jälleen. Liipa. Bergqvist nosti kuitenkin hänen mailansa näin. Tsekkoslovakialaiset menehtivät, mutta vain hetkeksi. Rusitska. Ja takamiehen paikalla ei ole heti ketään. Näin peli keskialueelle. Rosol. Horsava. Ja aivan yksin pääsee sitten. Mutta paitsion jälkeisestä tilanteesta. Sinne Lilja Björnia vastaan. Tsekkoslovakian Peter Rosol. Ja näin tästä ei sitten maalitili kasva. Linjatuomareista Lasse Vanhanen valmiina aloittamaan. Håkan Liljebjörn on 24-vuotias Brynäs IF:n maalivahti, jolla tänään ei ollut paras päivänsä ja niinpä tuolla Ruotsin maalissa on Peter Lindmark, joka suurimman osan Ruotsin peleistä on täällä pelannut. Hän pelaa tänään 106. maaotteluaan. Albeliin ja tuosta tulee pitkä aloitus Tsekkoslovakian alueelle. Minkälaisesta tilanteesta tuo maalivahdin vaihto on syytä tehdä? Mistä valmentaja sen näkee? Ja kuinka usein sen päättää pelaaja itse? Mä olisin tehnyt sen kyllä tämän 2-0 maalin jälkeen. Ne kaksi ensimmäistä maalia tuli niin nopeasti, että tämä on erittäin vaikea tilanne maalivahdille. Ja se helpottaa maalivahdinkin tilannetta useasti ottamalla pois. Siinä on monia
muita asioita, joka valmentaja tietysti ajattelee, ja se on vaikea sanoa mitään pätevää lääkettä semmoiseen, mutta mä olisin tehnyt tässä 2-0 vaiheessa kyllä ilman muuta. Tommy Sandlin ja Kurt Lindström viivyttelivät tämä tilannetta kauemmin, ja sitten tulee komea Gustafssonin laukaus Hasekon vaikeuksissa. Kaksikin ruotsalaista siellä maalin takatolpalla. Jälleen tuollainen voimallinen ruotsalaispuristus kohti Tsekkoslovakian maalia. Ja tämän tapaisesta tilanteesta tuli kavennus 3-2 jo tässä toisessa erässä. Ja sama pelaaja oli taas numero 11 Håkalu. 2-43 erää pelattu. Luup on tehnyt 2 maalia ja sitten ollut erittäin lähellä tehdä 2 lisää. Nyt on Ruotsin aloittaja Thomas Rundqvist. Aloitus menee kuitenkin sitten Tsekkoslovakialle Hordina. Tsekkoslovakian ykkösyökkäys kolmikon keskushyökkääjä. Siinä laidoista 15 tulee Saali ja 19 Folek. Hordinana numero tutusti 24. Eklund pysäytetään siniviivan alla. Sherban. Cholepsal. Hördina. Kumauttaa Lindmarkin suojuksiin kiekon. Sherban. Rundqvist. Puolustaja Karssonilla oli huolimaton syöttö näin, että Tsekkoslovakia pääsee hyökkäämään. Matti Pauna. Pauna. Aina Tsekkoslovakia maalille saakka, syöttö kuitenkaan taakse ei onnistu. Ja näin ollaan taas keskialueella Robert Nordmark. Ja järjestää pitkänä näin. Joukkueesta Tsekkoslovakia pääsee vaihtamaan. Pitkä tuo ei ollut, vaan ainoastaan paiskio näin. Aloitus pysyy tuossa keskialueella. Mitalikamppailua ajatellenhan molemmilla joukkueilla on puhdas peli mitalisarjaan. Kaikki 4 kultaa tavoittelevaa joukkuetta lähtivät 0 pisteistä. Tätä ennen on nyt sitten Tsekkoslovakia. Neuvostoliitolla ja Kanadalla on molemmilla 1 piste, mutta voittamalla tämän pelin kumpi tahansa näistä joukkueista voisi mennä sarjataulukon kärkeen. Alkusarjan kamppailussahan Tsekkoslovakia teki siis 3 maalia. Maalitekijät silloin Horsava, Saikka ja Dolana, ruotsalaismaalareina Gustafsson ja Eklund. Mutta nuo maalit ovat jo historiaa. Nyt ovat voimassa 3-2 numerot niin ikään, mutta peliä pelaamatta vielä lähes 2 erää. Hasek. Dominik Hasek, erittäin hyvä maalivahti, jonka tulemista Tsekkoslovakian ykkösmaalivahdiksi osattiin odottaa jo hänen juniorivuosinaan. Hän on Tesla Pardubicen Tsekkoslovakian mestarijoukkueen veräjänvartija. Pelannut täällä 6 ottelussa, päästänyt 12 maalia, mutta torjuntaprosentti on erinomaisen hyvä, 92-41. Luup, Gustafsson, Sandström, ammattilaisketju ruotsalaisista jälleen pelissä mukana. Keskusyökkäjä Gustafsson pelaa tällä hetkellä Puuforsissa Ruotsissa, mutta on hänkin entinen NHL-ammattilainen. Hasek menettää kiekon hallinnastaan. Paikalle tulee Mikael Andersson. Siinä Ruotsi ehtii päätten tehdä vaihdon. Kentällä oli nyt sitten jo ketju Peter Sundström 17-12, Mikael Andersson 26, Lars Mullin.
Ja nyt on sitten jäällä tuo Gustafssonin hyökkäyskolmikko 11, Luke 16, Gustafsson 28 ja Thomas Sandström. Jiri Kutšera, Tšekoslovakian puolella nuori pelaaja, vasta 20-vuotias. Keskushyökkääjä aloittamassa ja varsin pitkään siinä väännetään ennen kuin kiekko lähtee minnekään. Pluk vie sen yli Ruotsin siniviivan ja samalla sitten Stas Bandy näyttää koukkaamisesta 2 minuutin rangaistusta. Ajassa 25-28 ruotsalaispelaajalle. Ja siinä näette, miten mailallaan siinä Thomas Sandström kaataa tsekkoslovakialaisen. Thomas Sandström on tässä turnauksessa ampunut 2 maalia ja antanut 4 maalisyöttöä. Lasse Vanhanen pudottaa sitten kiekon Gustafssonin ja Pasekin väliin. Tuo aloitus joudutaan kuitenkin huusimaan. Ja nyt saamme sitten näytteen Tšekkoslovakian ylivoimapelistä. Liipa. Pasek. Seipa ja sitten Katlet ja Sherban puolustuksessa tässä Tšekoslovakian ylivoimakokoonpano. Pasekilla kiekko, mutta sitten peli vihelletty jälleen poikki. Ja taas on tulossa rangaistusajassa 25-44 ja siinä sitten rangaistava pelaaja. Ja hänkin on ruotsalainen, joka laita taklauksesta. Bengt-Åke Gustafsson saa nyt 2 minuuttia. Näin tämä entinen Washingtonin ammattilainen menee sinne New York Rangers-seuran Sandströmin viereen. Ja Ruotsilla on nyt sitten tukalat paikat, 1 maalin tappioasema. Mutta tilannetta helpottaa se, että myös Tšekkoslovakian pelaaja saa tässä 2 minuutin rangaistuksen. Ja näin ainoastaan 1 miehen alivoimalla joutuu Ruotsi pelaamaan. Tässä on nyt tinkätty tuollainen 4-3 vastaan peli. Kuinka paljon sitä yleensä tällä tasolla päästään harjoittelemaan? Kyllä tämmöistä tilannetta harjoitellaan erittäin paljon. Ja kummatkin joukkueet on spesialistia. Tässä nähdään selvästi, kuinka pakeille pelataan paikkaa. Kummatkin pakit 2-3 metriä siniviivan sisällä ja haetaan ampuman paikkaa. Ja nyt tulee laukaus. Tällä kerralla kuitenkin Ruotsin maalin yli, mutta Horsava ottaa kiekon edelleen Tšekkoslovakialle. Ruotsalaismailan kautta tuo laukaus mutti suuntaa. Horsava. Ja sitten toinen puolustaja. Ja siellä sitten Lindmarkilla töitä. Saikka oli tuossa ampujana. 55 sekuntia joutuu vielä Ruotsi pelaamaan ylivoimaa vastaan ennen kuin tuo Sandströmin rangaistusaika päättyy. Ja siinä Ruotsin ykkösvalmentaja Tommy Sandlin antaa sitten ohjeita keskushyökkääjä Thomas Rundqvistille. Tämmöisessä tilanteessa tietysti aloituksella on erittäin suuri merkitys. Ja siinä keskustellaan nyt aloituskuvioista. Ja keskustellaan hieman liian pitkään niin, että tuomaristo joutuu sitten hoputtamaan ruotsalaispelaajia jälle mukaan. Mutta totta kai tällaiset tilanteet täytyy käyttää hyväksi. Ja katsotaan, kuka sinä Ruotsin aloittajaksi menee. Onko hän Rundqvist? Rundqvist on erittäin hyvä aloittaja. On varmaan siellä. Thomas Rundqvist on 26-vuotias Färjestadin pelaaja. Aloitus menee nyt sitten kuitenkin ylivoimalla pelaavalle tšekkoslovakialle. Saika, Horsava, puolustajat piirtelevät keskenään. Äskeinen tilannehan päättyi Saikan voimakkaaseen laukaukseen. Tällä kerralla syöttö hyökkäjille. Vapaa mies aivan maalilla, mutta tuosta tämä ei sitten pysty käyttämään tilannetta hyväkseen.
puolisen minuuttia vielä ylivoimapeliaikaa Tsekkoslovakialla. Erittäin hyvin heittäytyy Ruotsin puolustaja Carson tuossa laukauksen eteen. Horsava hakee alhaalta. Hördina. Kaatuu ja sitten kaatuu Ruotsin puolustaja Carson. Ja nyt Bänfiiltä näkee tuon tilanteen rangaistuksen arvoiseksi. Ja kampituksesta antaa 2 minuuttia. Hieman helpon näköisesti tämä rangaistus tilanteesta tulee. 27-20 ottelua pelattu. Ja näin sitten erot jäällä tasoittuvat, kun Tsekkoslovakian kokeneeseen kalustoon kuuluva Jisistö Diina, 29-vuotias Sparta Prahan pelaaja, joka on 5. maailmanmestaruuskilpailuissaan, istuu rangaistusaitiossa. Molemmilta joukkueilta on nyt siellä sitten 2 miestä. Pasek ja Mulin ovat aloittamassa. Pasek voittaa, puolustaja Benakilla kiekko. Wojciech Benak, Tsekkoslovakian joukkueen puolustajista pelaamassa. Yksi ainoa hyökkääjä siellä on, hän on joukkueen kapteeni Dusan Pasek. Ja tällä hetkellä on ruotsalainen ylivoimapeli 4-3 vastaan. Lars Mulin toi kiekon ylös. Ja nyt Ruotsi pelaa sitten jo 5-4 vastaan. Thomas Sandström. Albelin. Ja katkaisemaan pääsee Benak. Ja Ruotsi ottaa uutta vauhtia, vaan samalla kun Tsekkoslovakia vaihtoi alivoimamiehitystään. Albelin. Toinen puolustaja Elfrinken suora laukaus. Pasek peittää siellä hyvin maalitolpan. Loop jälleen jäällä. Ja Ruotsi kilauttaa maalitolpaan Loopin ja Sandströmin yhteistyöllä. Håkan Loop, mutta tällä kerralla menettää auttamaan. Tulee kuitenkin Benko Okke Gustafsson. Ja sitten vielä siihen Sandström Gustafsson, jota painaa laitaa vasten Katlet. Seiba. Ja näin, että Tsekkoslovakia purkaa tilanteen rangaistusaikaa joukkueella ainoastaan kärsittävänä 10 sekuntia. Horsava, Katlet. Ja näin, että Tsekkoslovakia selviytyy tästä alivoimatilanteesta. Ja molemmat joukkueet jatkavat sitten täysin viisikoin peliä. Siniviivalla kiekko pois Ruotsin Bergqvistiltä. Hördinan laukaus reilusti ohi oikeassa laidassa. Ei löydy Tsekkoslovakian pelaajaa. Nordmark. Ja näin pelattu 29-50. Tiinkä, minkälaisen arvosanan hän antaisi tuosta Ruotsin ylivoimapelistä äsken? Siinä oli hässäkkä puoli ja toisi ja siinä oli niin vähän aikaa, että Ruotsi ei oikein päässyt. Ruotsi pyrkii pelaamaan numero 2 Anders Eldebrinkille laukaisupaikan ja hänellä on erittäin kova kuti. Hän pääsi pari kertaa vetopaikalle, mutta maalia ei syntynyt. Mitä mielenkiintoista Ruotsi on tehnyt kokoonpanoissa, on lähes joka peliin vaihdettu kentällisiä. Ja nyt edellinen kentällinen, joka oli kentällä, oli Moskovan ylivoimasti paras viisikko. Jonas Bergqvist, Anders Karlsson, Håkan Södergren, Anders Mats Hilström ja Robert Nordmark, josta Suomellakin on pahoja muistoja. Nimenomaan tämä viisikko järjesti viime vuonna sen, että Suomen voitto ja mitali mureni sitten viimeisessä ottelussa Ruotsia vastaan. Melkoista mylläköintiä nyt tuolla jäällä.
kaikkensa tässä ottelussa. Yritetään hienoudut usein, silloin jäävät Ruotsin ylivoima hyökkäys. Mikael Andersson yrittää omaa ratkaisua tuosta etutolpalta, mutta Hasek aavistaa erinomaisesti tämän tilanteen. Ja näin tasoittavaa osumaa ei Ruotsille tule. Tuossa Mikael Anderssonin ratkaisussa tässä ei nyt oikeastaan kai arvostelemista ole. Ei siinä oikein syöttöpaikka ollut, se oli ainoa mahdollisuus ampua ja hyvä laukaus tulikin. Mutta Dominik Hasek Tšekkoslovakian maalista pelaa tuon tilanteen maineensa veroisesti. Se ei ole totuttu siihen, että hänelle helppoja maaleja menisi. Rönnqvist voittaa aloituksen Ruotsille ja sitten on jälleen Hasekilla totinen paikka. Kolek, mutta menettää Eldebrink. Katlet. Tom Eklund. Anders Eldebrink. Tšekkoslovakia kuitenkin väliin. Diina odotti syöttöä, sitä ei kuitenkaan tullut. Tuli maali laukaus, tilanteen selvittää Lindmark. Eklund ja nyt katkaisemassa sitten Doletsal, joka äsken yritti yllättää Lindmarkin. Sherban lyö kiekon pitkäksi päätyyn. Se vihelletään, kun ruotsalainen kiekkoon koskee. Ja tuossa kiekon ottaa sitten Björk Lövenin puolustaja Lars Karlsson. Peli on ehtinyt yli puolivälin. Tšekkoslovakialla edelleen niukka 3-2 johto. 31-28 pelattu. Vaihtelevassa ja värikkäässä kamppailussa. Tällä kaudellahan Tšekkoslovakia ja Ruotsi ovat kohdanneet saamaan joukkueillaan toisensa jo 6 kertaa. 4 peliä on mennyt Tšekkoslovakian voitoksi ja 2 sitten Ruotsin hyväksi. Torsava. Häntä ahdistamaan Thomas Sandström. Nordmark. Ja Seiballe tulossa rangaistus. Huitomisesta. Ja tuosta tilanteesta, jossa JCP Seiba on mukana. Toista erää pelattu, 11.54. Ja aivan kiltisti ei tätä tuomiota sitten oteta vastaan. Joka tapauksessa Tšekkoslovakian aitioon. Nyt sitten miestä odotetaan. Ja Jiří Seiba, tämä rangaistava pelaaja on 24-vuotias Tesla Pardubitsen mies, joka on nyt kolmansissa maailmanmestaruuskilpailuissaan. Ja parhaiten hänet muistetaan Prahasta 2 vuoden takaa. Silloin mies teki tärkeitä maaleja Tšekkoslovakian siellä mestaruuteen. Viime vuonnahan Tšekkoslovakia epäonnistui pahasti Moskovassa. Ei selviytynyt tähän mitalisarjaan. Sen paikan oikeastaan siinä otti Suomi. Nyt ovat sitten osassa toisinpäin ja Tšekkoslovakia ei aio täällä mitalia menettää. Anders Karlsson. Ja näin Ruotsi alkaa saada ylivoimapelinsä kuvion kuntoon. Kielström ja Nordmark ovat puolustajina. Karlsson, Bergqvist, Södergren taas hyökkääjinä. Ja erittäin hyvin venyttää siellä pituutta itseensä jäänpinnassa tšekkoslovakialainen pelaaja. Ja estää näin sitten Ruotsin ylivoimapelin pyörittämisen. Ja saattaisipa joku tulkita tuon niin, että hän samalla haali siinä kiekko alleen. Rangaistusta tästä ei kuitenkaan tule. Seipan rangaistuksen aikana Ruotsi ei kyennyt ottelua tasoittamaan. Eikä toisessa erässä sitten myöhemminkään nähty lisämaaleja. Näin tulette nyt mukaan ottelun kolmanteen erään.
Tsekkoslovakia johtaa edelleen maaleen 3-2. Tilastomerkintä oli Seipan rangaistuksen jälkeen toisessa erässä ainoastaan se, että Ruotsin Mats Kinström sai 2 minuutin rangaistuksen ajassa 14.52 tuota keskimmäistä perää. Tuota etsikkoaikaansa ei kuitenkaan sitten Tsekkoslovakiakaan pystynyt hyödyntämään. Ja hieman näytti Timo Lahtinen tuossa toisen erän loppupuolella, että tämä Ruotsin nyt kolmannen erän aloittava hyökkäyskolmikko Luke Gustafsson Sandström olisi hieman väsähtänyt ja näin Ruotsi enää loppuhetkiä ottelussa hallinnut niin pitää, selvästi kuin parhaimmillaan. Pitää paikkansa. Sandlin pelautti näitä erikoisesti tätä Gustafssonia erittäin paljon ja mies on pelannut tänä vuonna kakkosdivisioonassa tai ensimmäisessä divisioonassa Ruotsissa, että kuntopohjakaan ei ole ihan parhaita. Että vaara on siinä, että ensimmäisen viisikon ruuti on loppumassa. Volekin laukauksen osoite taas oli huono ja näin ei tuosta Lindbergille vaarapaikkaa tullut, mitä sitten toisessa päässä vielä paloi ruuti jonkin verran siellä Bengtsson Gustafssonilla, joka on laukaisijana ja Dominik Hasekilla riittää edelleen töitä. Hasekhan pelasi tuon toisenkin erän erittäin hyvin. Ja kokonaisarvosana on kaiken kaikkiaan parempi kuin Ruotsin maalivahdeilla. Ehdottomasti. Ja koko Tsekkoslovakian nuori joukkue on positiivinen yllätys näistä kilpailuista. Katlet. Kiekko kuitenkin ruotsalaisille. Lars Karlsson. Pauna Rundqvist-Eklund, se on ruotsalaishyökkääjä täällä, Peter Andersson ja Lars Karlsson ovat puolustuksessa. Pauna kaatuu sinne Tsekkoslovakian maalintuulle pyydessä Tsekkoslovakian puolustajan kanssa. Ja sitten kiekko Lindmarkilla, Eklund. Tällä mahdistettuna vaikeuksia Peter Andersson toimittaa kuitenkin laatan pois Ruotsin puolustusalueelta Sherban. Tsekkoslovakian nuoria uusia puolustajia. Ja sitten toinen uusi löytö, Saikka. Junes Bergqvist. Hieman tuollainen lerppukiekko, jonka kanssa Hasekilla kuitenkin sitten pieniä vaikeuksia. Ja pikaväkin uutinen on näistä kilpailuista kerrottavana. Negatiivinen joka tapauksessa, se koskee dopingia. Siitä on täällä jäänyt kiinni USA-pelaaja Scott Young ottelun. Tsekkoslovakia USA:n jälkeen todettiin hänen testissään positiivinen näyte. Ja tämä tietää sitä, että tuon alkusarjan ottelun, jonka Tsekkoslovakia jäällä voitti 4-2, tulos muutetaan alkusarjataulukossa Tsekkoslovakialle 4-0 ja Scott Youngille. Tämä väärän lääkkeen käyttö tietää 18 kuukauden kansainvälistä pelikieltoa. Ja näin mies ei pääse mukaan ainakaan Kälkärin olympialaisiin ensi talvena. Voimassa oleviin sarjatilanteisiin tuolla ottelutuloksen muuttamisella sen sijaan ei ole mitään vaikutusta. Ja Ruotsi pyörittää voimakasta peliä. Ruotsalaispelaaja tuossa sitten myös kaadetaan, Mikael Andersson, ja näin on tulossa rangaistus. 2.17 viimeistä erää pelattu koukkaamisesta, antaa Charles Panfield nyt sitten 2 minuuttia. Ja perässä Tsekkoslovakian taitavimmista hyökkäjistä Vladimir Rusitska joutuu luistelemaan rangaistusaitioon. Pitkä viiksekäs tekniikka taikuri. Saa katsella sitten seuraavat hetket kentän laidalta ja katsotaan, miten nyt puree Ruotsin ylivoimapeli. Joko Ruotsi pystyisi tasoittamaan erikoistilanteen avulla. Katsopa Tinke, onko tuo Ruotsin ylivoimakokoonpano nyt sitten normaali. Tässä on tää, just tämä Moskovan viisikko ja Ruotsilla on erittäin erikoinen asetelma tässä aloituksessa. Yksi pelaaja on täällä aivan toisella laidalla. Vasemmassa laidassa yksinään Håkan Södergren.
Hänelle ei ainakaan heti kiekkoa saatu ja nyt sitten tuo asetelma muuttuu. Ja pakeille edelleen pelataan paljon ja kutia tulee niin kuin nähtiin. Siinä ampui Nordmark. Pasek rauhoittaa Tsekkoslovakian peliä, tappaa samalla myös aikaa. Ja tuollakin hitaalla kiekolla on sama tarkoitus. 1,5 minuuttia vielä Rusitkan rangaistusaikaa jäljellä. Södergren. Nordmark. Anders Karlsson. Puolustaja Nordmark saa kiekon takaisin. Ja vaarallisesti ne vippaa sitten Ruotsin Mats Lindström tuonne maalille Håkan Lubille, jonka jatko ei kuitenkaan onnistu. Ja samalla tulee kiinni pitämisestä rangaistus, kun pelat tuonne 43-22. Ja tähän loppuu sitten Ruotsin ylivoimapeli. Penkille menee mies luulajasta Robert Nordmark, jonka tehopisteet ovat 1+2 turnauksessa toistaiseksi. Rangaistuksia Nordmarkilla tätä ennen jo suhteellisen paljon, eli 12 minuuttia. Ja näin pelataan sitten 4-4 vastaan. Ruotsin aloittajaksi taas Gustafsson. Pasek jälleen kerran kuitenkin aloituksen voitti. Eldebrink, Karlsson, jälleen Anders Eldebrink. Gustafsson ei saa kiekkoa mukaan. Mutta sitten etenee Eldebrink, harhauttaa Tsekkoslovakian puolustajan ja lähtee tuossa tilanteessa kenties syyttä suottakin syöttämään Håkan Lubille. Niin hyvä maalintekijä kuin tämä onkin. Ja sitten viihuva kiekko Tsekkoslovakian vastahyökkäyksestä yli Ruotsin maaliin. Vaihtelevaa värikästä peliä illan jääkiekkonäytelmän viimeisessä näytöksessä. Håkan Lub. Ja tämän siinä sitten hieman koukkaa nurin Igor Liiba, mutta vihellys johtuu kuitenkin paikkiosta. Miten sinä näit, Tinka, tuon ammattivalmentajan silmin tuon äskeisen Eldebrinkin tilanteen, että Tsekkoslovakian maalilla tässä se taitaa tulla? Håkan Lub pelaa oikeakätisellä mailalla ja saa niin kuin väärälle puolelle, seisoo väärällä puolella mailaa maalia, että toisella puolella maali olisi tullut. Sitä oli varmasti Eldebrinkin vaikea miettiä. Joo. Päästää kenttä puolta enää tuossa tilanteessa. Syöttö oli erinomainen. Permostunut aloitus, jonka sitten korjaa Rundqvist kuitenkin tyylikkäästi sinikeltaisille. Porsava. Hän alkaa olla jo Tsekkoslovakian joukkueen kokeneita kalustoa. Kiekon hukkaa Rusitka keskialueella. Sen nappaa Matti Pauna. Kemijärvellä syntynyt uumajalainen, joka tavoitteli Rundqvistia syötöllään. Rosol, Rusitka. Ja sitten kiekon ottaa riittää itselleen Pauna. Mutta hänen syöttönsä on huono. Porsava. Peter Rosol. Neljä ruotsalaisen linjapuolustus. Tolle tällaisen kuitenkin läpäisee. Mukana on myös Rusitka, jonka tutut kuviot kiemurat tuolla harhauttavat ruotsalaispuolustajan. Ja molemmat joukkueet ovat jälleen täysilukuisia. Sherban.
Sherpan Horsavalle. Molemmat joukkueet vaihtavat yhtenä ryppäänä. Ja näin venyttää sitten upeasti Pelle Lindbark ja korjaa tuonne kiekon itselleen. Viisi 48 viimeistä erää pelattu. Karel Kuutta silmälasit päässä. Tsekkoslovakian joukkuejohtaja ja sitten František Pospisil, toinen valmentaja, oli myös kuvassa. Jan Starsian on Tsekkoslovakian ykkösvalmentaja nykyään toista kautta. Pieni erikoisuus Tsekkoslovakian 19, joka on aloituksessa. Nyt hänen isänsä oli kollegani Sveitsissä valmentajana tänä vuonna. Tämä David Volekin isän. Ja. Sinun poikasi ei kuitenkaan vielä pelaa minkään maan maajoukkueessa. Ei. Sandström. Kölk. Näkee hyvin Hördinan. Ja paikalle on sitten Palaselle päästä. Tuossa vielä Tsekkoslovakian joukkueesta juuri Volek. Nyt jo kentä toisessa päässä. Pahjoja tekemässä Håkanluu. Sitten Tuomas Sandström, Albelin. Ja näin kiekko pois Ruotsin hyökkäysalueelta. Tiestöm, Albelin. Hasek, joka liikkuu maalissaan ulkona erittäin paljon, pelaa kuin puolustaja. Katlet. Ja tuosta tulee sitten paitsio. Niin huomennahan on Suomi jälleen otteluvuorossa. Suomi, jonka puolustusta vammat kiusaavat, kun Hannu Virtakin todennäköisesti lähtee täältä kotiin. Missään tapauksessa hän ei poikkinaisten kämmenluidensa kanssa pysty pelaamaan. Ja Suomen vastustaja on Sveitsi, jonka kiekkoilun Timo Lahtinen Bernin valmentajana hyvin tuntee. Onko nyt niin, että Sveitsi on sellainen heittopussi, että suomalaiset voivat vihellellen huomenna lähteä pelaamaan? Ei vihellellen, mutta kyllä taitoerot on vielä melko suuret. Ja tämä Sveitsin nousu A-sarjaan tuli ehkä 2-3 vuotta liian aikaisin. Mutta tulossa siellä on paljon hyviä pelaajia. Huomenna tuskin tulee ongelmaa Suomen joukkueelle, niin kuin ensimmäisessä ottelussa. Toivomme näin, ja tuon ottelun näemme sitten kokonaisuudessaan suorana täällä TV2 alkaen kello 16.55. Mutta nyt olemme tiiviisti mukana vielä mitalisarjan kamppailussa Tsekkoslovakia-Ruotsi ottelussa, joka on pitkäksi aikaa jäämettynyt Tsekkoslovakian johtonumeroihin 3-2. Näitä numeroita Anders Karlsson ja Mikael Andersson, molemmat miehet kuvassa, haluavat nopeasti muuttaa, ja näistä pelaajista Anders Karlsson nyt sitten aloitukseen Tsekkoslovakian puolustusalueella. Ruotsi on tehnyt vaihdon. Mikael Andersson ja Jonas Bergqvist on vaihtanut paikkoja. Nordmark. Toinen puolustaja on Viiti Kielström. Ja hyökkäyksessä 22 Södergren, 29 Anders Karlsson ja sitten 12 Mikael Andersson, joka on siis ottanut Jonas Bergqvistin paikan. Ja tuo tilanne on paitsio. Jollain lailla näyttäisi nyt siltä, kuin punainen lanka olisi molemmilta joukkueilta kateissa. Pitää paikkaansa. Peli on lastahtanut nyt muutaman viimeisen minuutin aikana aivan tyyli. Siinä saattaa olla, että tätä ensimmäistä kentällistä on peluutettu, Ruotsi on peluttanut ehkä liikaa. Nimenomaan näitä miehiä puolustajat, Albelin, Eldebring, hyökkääjät, Luke, Gustafsson ja Sandström. Katsotaan nyt, mikä on heidän panoksensa tästä vaihdosta.
pieni erikois tässä numero 11 pienestä pippurista Luubista. Hän on kotoisin Gotlannin saarelta ja hänellä on kolme muuta veljeä, jotka kaikki pelaavat jääkiekkoa Södertäljessä tällä hetkellä. Toinen veli oli NHL:ssä 2 vuotta sitten kanssa koittamassa, mutta tuli sieltä takaisin. Onko Gotlannin saarella yleensä jääkiekkojoukkueita? Siellä on 2-3. Ja erittäin hieno jäähalli. Loop. Elle Prince, aivan selvästi väsynyt, painoi häntäkin tuossa tilanteessa. Aiheuttiinpa ratkaisevan virheen tuolla hyökkäys siniviivalla ja siitä olisi voinut kyllä tulla Ruotsille takaisin. Tekoslovakian vastaisku oli nopea. Albeliin, Sandström ja tilanne jälleen paitsi. Ja kovin kummallista ei tämä Ruotsin ammattilaiskolmikko, niin kuin olemme tuota hyökkäystä jo kutsuneet saaneet aikaan. Ja nyt sitten molemmilla joukkueilla jälleen vaihto. Hieman apeana siellä vasemmalla Ruotsin vaihtoaition ovella Kurt Lindström. Joletsaal väkisi vasemmalta läpi. Rangaistus tulossa ja näin se vielletään. Kyynärpään taklaus näyttää Charles Stanfield. 48-59 näyttää pelikello, kun Ruotsin joukkueen puolustaja, hyökkääjä Tom Eklund luistelee varsin tyytymättömänä rangaistusaition. Ja hän tietää, että tämä hänen saamansa 2 minuutin jäähyaika saattaa olla varsin tuhoisa. Tässä voi olla vaikka pelin ratkaisu nyt. Ja Tsekkoslovakia aloittamassa on tämä numero 17, joka on ainakin minun suosikki numero 1 näistä pelaajista. Erittäin taitava, teknillinen ja älykäs keskushyökkääjä Vladimir Rusitska. Voittaa aloituksen, Horsava ottaa kiekon, Tsekkoslovakialla siis ylivoimapeli. Hördina, erikoiskokoonpano on joukkueella myös 2 keskushyökkääjää, Hördina ja Rusitska ovat nyt tuolla samassa hyökkäys kolmikossa. Horsava Hördinalle. Jälleen Horsava. Hördina. Ruotsin neljän keskeltä. Rusitska hakee paikkaa. Hördina. Ja terävä laukaus, mutta Lismark on Ruotsin onneksi hereillä. Horsava. Sitten Rosol. Rosol, Hördina, Rusitska, Tsekkoslovakian hyökkääjä, Horsava, taikkapuolustajat ylivoimapelissä edelleen. Kun runsas minuutti on Eklundilla rangaistusta jäljellä, samalla molemmat joukkueet nyt sitten jo vaihtavat. Erinomainen syöttö, mutta Tsekkoslovakian seipa ei saa kiekkoa täysin haltuunsa niin, että pystyisi mailansa hukanneen Lindmarkin tuossa yllättämään. Eklundin rangaistusaikaa jäljellä 0.5 minuuttia. Taikka, seipa. Ja syöttö Ternille katkaistaan. Katkaisijana Tinsson. Ja sitten erinomainen Ruotsin 2 miehen hyökkäys, jota päättämässä on Håkan Nuuk. Erinomaisen esityön äskeiseen tilanteeseen teki Bengt-Åke Gustafsson. Peter Sundström. Ja Tom Eklund jälleen jäällä, kun Ruotsi pystyy tuossa alivoimalla tekemään 2 kovaa hyökkäystä. Ja tuossahan sekin päätös
katkaista peli on nyt varmasti aivan oikein. Ja siitä lähtee ruotsalaislaukaus. Syöttö Lupille, jonka ohjaus ei mene kovinkaan paljon, että Tsekkoslovakian maalin ohi. Tosin siellä luistimellaan oli Hasek hyvin varmistanut tuon tolpan. Peter Anderssonin laukaus yli. Pelk. Numero 20, Susi. Tsekkoslovakian joukkueesta kaatuu. Sitten Lars Carson. Rundqvist, jonka hyökkäys kolmikko panee painetta peliin nyt oikein reilusti. Puolustajat joutuvat kuitenkin hakemaan omasta päästä. Joka tapauksessa Ruotsi saa pitkän jälkeen aloituksen Tsekkoslovakian alueelle. Yksitoista Håkan Luuk. Kuvassa myös suomalaisyntyinen Ruotsin hieroja Tom Pietilä. Joka aikanaan jääkiekkoili Vaasan Sportin riveissä muun muassa. Kielström. Ferdina. Sitten Volek. Kolmella kahta vastaan hyökkäys, mutta laitamiehiä ei tavoiteta. Nordmark. Anders Carson taakse puolustaja Kirstomille. Ja näin uusi hyökkäysaalto. Horsavaakun katkaisee. Ja hieman laimeella tuo Ruotsin toinen aalto äsken lähti kohti Tsekkoslovakian maalia. Södergren, Mikael Andersson. Ja tsekkipelaajat väliin. Ja Tsekkoslovakian joukkueen kannattajien haltuun sitten myös pelikiekko. Se upposi tuonne katsomassa olleeseen Tsekkoslovakian lippuun. Numero 7, Badri Cherban, juhlajihlavan pelaaja. Tällä hetkellä varusmies Tsekkoslovakian armeijassa. Mies pelaa ensimmäisiä maailmanmestaruuskisojaan. Tsekkoslovakian joukkueessa on peräti 9 tämän tason ensikertalaista. Nuori, mutta erittäin loistava jääkiekkojoukkue. Ilme on kerta kaikkiaan toinen kuin vuosi sitten Moskovassa. Albelin, Liiba. Bergqvist lyö kiekon Tsekkoslovakian päätyyn. Ja hiljalleen alkaa tässä kyllä ruotsalaisille tulla kiire. Kello käy heidän kannaltaan ärsyttävän nopeasti. Otteluaikaa jäljellä 6,5 minuuttia. Eldebrink. Horsava katkaisee Sandströmin etenemisen sitten Rosol. Tuollaisia yhden miehen hyökkäyksiä nähdään nyt erittäin runsaasti. Fauna. Peter Andersson. Rundqvist. Hyvä puolenvaihto, Andersson. Ja se kukkaa kiekon, mutta se on hänen allaan. Jokin joka tapauksessa tuolla maalista kolahti. Tässä on nyt selvästi ollut nähtävissä, että molemmissa joukkueissa pelaajat joutuvat panostamaan tuollaisiin yksin kuljetuksiin.
molemmat joukkueet on nämä parhaat pelaajat on ihme kyllä aivan poikki mun käsittääkseni. Tämä on tietysti jo 8. vai 9. ottelu pienessä ajassa, mutta kyllä tämän tasan pelaajat olettaisit, pitäisi paremmin pystyä tempoa löytää. Osa selityksenä saattaisi olla se, että tämä halli on erittäin lämmin ja sitten tuo kyllä jää raskas ja pehmeä. Rusitska. Rundqvist Rusitska voittaa aloituksen. Saikka. Ja näin, että Kosovakia uhkaa kiekon heti päästyä Ruotsin puolustusalueella. Andersson taakse. Sieltä löytyy Pauna. Eikä hänkään läpäise Kosovakian puolustusta. Carson, Peter Andersson. Pauna. Eklund. Ja kova tulinen laukaus, joka yllättää Hasekin. Ja suurin osa häntä varmasti muistaa, miten alkusarjassa päättyi ottelu. Tsekkoslovakia Kanada. Tsekkoslovakia johti aina viimeisellä minuutilla 1-0, kunnes sitten löysä yllättävä Toni Tantin veto tuolta keskialueelta. Yllätti tosiaan siihen saakka loistavasti pelanneen Hasekin ja peli päättyi 1-1. Vajaa 5 minuuttia kuitenkin ainoastaan ruotsalaisilla arvon aikaa jäljellä. Ja tuskin tuollaista virhettä Hasekille toisen kerran tässä turnauksessa tulee Toletsaalle. Muulla tavalla pitäisi Ruotsin tasoitusmaalinsa hankkia. Siinä Södergren oli jo paikassa, mutta ei pystynyt ottamaan syöttöä vastaan. Lindmark. Carson. Ja välillä sitten jalkapalloa jostain syystä tulee meidän monitorimme, mutta yritämme pysyä täällä jääkiekon piirissä. Nordmark. Suomen maajoukkuehan on jalkapalloilussa tänään taistellut, niin kuin tänne kuulimme, hyvin Tanskaa vastaan, vaikka tappio on taas tullutkin 0-1 numeroin, mutta onhan Suomen jääkiekkoilu tänään saavuttanut myös voiton. Maailmanmestaruuskilpailut 1991 on yksimielisesti myönnetty Suomelle. Suomi saa sitten itse valita nuo pelipaikkakunnat. Ne tarkastetaan vuoden kuluttua Suomessa ja vuoden kuluttua kansainvälinen jääkiekkoliitto haluaa niistä päätöksen. Timo Lahtinen, sinä asut nykyään Bernissä, Sveitsissä, joka on sitten vuoden 1990 kisojen pitopaikko. Seuraavan katkon aikana voit hieman kertoa olosuhteista tulevalla MM-kisapaikkakunnalla. Gustafsson. Sandström. Vasemmalla olisi Loop, mutta syöttöä ei hänelle koskaan tule. Lindmark. Eldebrin. Albelin. Loop, mutta ei jaksa painaa. Rosolo lyö kiekon tuonne Ruotsin päätyyn. Tsekkoslovakiallehan nyt riittäisi se, että se saisi tässä pidettyä Ruotsin kuviot sekaisina. Ja näin joukkueet ottaisi arvokkaat 2 pistettä, joilla jo melkein varmistaisi mitalipaikan. 3 minuuttia ainoastaan peliaikaa jäljellä. Carson. Ja ylhäällä on piikkinä yksinäinen ruotsalaisyökkääjä. Rusitska. Ja saa kiekon pois Tsekkoslovakian puolustusalueelta. Rundqvist. Forsava.
ja hukkaa kiekon Edlundsen. Sitten pääsee ampumaan Pauna. Saa kiekon uudestaan. Ja näin ajautuu kuitenkin Ruotsin peli taas tuonne kentän kulmaukseen. Ja tuoltahan ei kyllä maalia tehdä. Mutta näin sieltä kiekko kippua Hasekille melkoista mylläkkää. Lähinnäpä raivoisaa ja silmitöntä yritystä se peli nyt tässä vaiheessa. Ja nyt lienee sitten kysymys siitä, kuinka kenkä kummallakin joukkueelle käy. Pelattu on 57-54. Tästä tilanteesta tulee rangaistuksia. Niitinkä millaisissa oloissa Bernissä MM-kilpailut 1990 pidetään? Kyllä mä uskon, että ne puitteet kelpaa kaikille. Euroopan suurin jääkiekkohalli tällä hetkellä. Meidän halliin mahtuu yli 16,000 katsojaa. Että puitteet on mahtavat. Ja uskotko, että katsoja sitten myös noihin kisoihin riittää? Meillä on keskimäärin yli 13,000 meidän otteluissa. Monta kertaa vuodessa loppuun myyty 16,200 jotain. Neuvostoliitto kävi pelaamassa Sveitsiä vastaan siellä ja katsomo oli loppuun myyty. Ja katsomo on loppuun myyty nyt myös täällä Wienin Stadthallessa, kun Tsekkoslovakialle tulee rangaistus. Saikka numero 6 on jo tuolla rangaistuspenkillä. Siinä näette, miten hän ottaa Matti Paunaa tuollaisella syliotteella ja kyllä tuon kiinni pitäminen, jos ei mitään muuta. 2 minuuttia aivan paikallaan. Ja nyt kyllä Ruotsille sitten tarjotaan mahdollisuutta tosissaan tasoittaa tämä ottelu. Luuk. Näin ylivoimakuvio pettää ensimmäisen kerran Hildebrink. Jäällä ovat 11 Luuk, 16 Gustafsson, 28 Sandström, 2 Hildebrink, 3 Halbeliin. Hördinalla kuitenkin kiekko. Hän on hyvä ajantappaja Tsekkoslovakian joukkueessa. Sitten jäälle on tullut Ruotsin puolustaja Karlsson myös. Ja näin Ruotsin joukkue vaihtaa myös lisää miehiä. Ainakin nyt Thomas Sandström luisteli tuonne vaihtoaition ovelle. Ja kohta varmaan siellä varsin syvään henkeä. Niin. Kohta ottaa Ruotsi varmaan maalivahdin ulos ja pelaa 6-4 vastaan. Ja oikeastaan tässä tilanteessa Ruotsilla ei ole mitään menennettävää, ainoastaan voitettavaa. Ja nyt sitten luonnollisesti Tomi Sandlin ottaa myös aika lisän. Ja tässä on aloitus tulossa Ruotsin kannalta sinne kentän parempaan päähän. Ja näin sitten tällä taktiikalla voi olla onnistumisen mahdollisuuksiakin. Otteluaikaahan on, tai ensinnäkin tuota rangaistusaikaa. Tsekkoslovakian puolustajat Saikalla on jäljellä 1.23 ja sitten otteluaikaa noin 1.5 minuuttia. Edellisessä pelissähän tämmöisessä tilanteessa Ruotsi teki yhden maalin ottaessaan maalivahdin pois. Lindmark seisoo tällä hetkellä omalla siniviivalla ja on valmis lähteä, jos kiekko voitetaan. Ja kiekkoa voittamaan menee ruotsalaisista aloittamaan Bengt-Åke Gustafsson. Ja tuollainen odottava voimakas hyrinä täyttää tämän MM-hallin. Pasek on Tsekkoslovakian aloittajana. Myös erittäin taitava. Ja näin ensimmäinen yritys päätyy tasapeliin. Dusan Pasek joukkueensa kapteeni. Slovan Bratislavan pelaaja. Pasek pelaa melkein kuin kotonaan. Tästä on Bratislavaan ainoastaan 340 kilometriä. Paitsio. Näin on, vaikka siellä pelaajat hieman levittelivät käsiään. Ruotsalaiset eivät olleet täysin samaa mieltä. Rangaistusaikaa jäljellä 1.15 ja 5 sekuntia enemmän sitten vielä peliaikaa koko ottelusta.
jännitysnäytelmän viimeisiä hetkiä eletään. Ja jos Tsekkoslovakia tosiaan ottelu voittaa, siirtyy se sitten mitalisarjan kärkeen 2 pisteellä ennen Neuvostoliittoa ja Kanadaa. Joilla molemmilla siis 0-0 tasapelinsä jälkeen 1 sarjapiste. Mutta jos Ruotsi nyt vielä tekisi maalin, olisivat kaikki mitalisarjan joukkueet tasan 1 pisteestä. Gustafsson voittaa aloituksen kiekkoon Carsonilla. Lindmark lähtee lipumaan pois maalistaan. Luupilla kiekko. Ruotsilla 6 kenttäpelaajaa. Oma maali tyhjänä. Ja kiekko sitten yli reunuksen Ruotsin kannalta. Oikeasta päästä kenttään. ...59 sekuntia vielä Saikan rangaistusta jäljellä. Ludek Saika, 23-vuotias Tsekkoslovakian puolustaja. Varmasti jännittää nyt tätä tilannetta kenties enemmän kuin kukaan muu. Ja Tuomas Rundqvistin harteilla on nyt sitten paljolti Ruotsin menestys tässä kamppailussa. Hänen pitäisi voittaa seuraava aloitus ja hän sen tekee. Carson. Mutta Ellefrinkin laukaus on luokaton tuossa tilanteessa. Ellefrink ja kiekko pois Tsekkoslovakian puolustusalueella. Viimeinen peliminuutti, hyvää vauhtia menossa. Ellefrink. Ja nyt on Ruotsilla tilanne ja se käytetään. Näin on Ruotsin taktiikka. Tuottaa tulosta ja kuka muu voisi tässä ottelussa olla Ruotsin maalintekijänä kuin tuo mies pieneltä Gotlannin saarelta. Håkan Luuk, 27-vuotias, ihmeinen tekijä. Hattotemppu tänään maalissa siinä tilanteessa, kun Ruotsi pelaa 6-4 vastaan. Ja tässä se tulee. Ja mitä tähän sanoo sitten Timo Lahtinen? Tässä vielä kerran nähtiin tämän pienen pippurisen Gotlannin pojan maali ahneus ja takaa tulee ja vetää backhandilta. Aivan tolpa juureen. Näin, eli siis rysty puolelta ja tuohon ei Hasekeeni laukaukseen mukaan. Ja ruotsalaisjuhla on rajaton, se on aivan selvää. Otteluaika on kuitenkin vielä 39 sekuntia jäljellä. Numerot jopa tapauksessa Ruotsin pitkän Kirin jälkeen 3-3. Kirin, joka näytti välillä jo lopahtavan. Carson kiekko Tsekkoslovakian päätyy. Kohtalon ivaa nyt olisi tietysti Tsekkoslovakian kannalta, jos vielä yksi maali luiskattaisi heidän omaa verkkoonsa. Joukkue johti 2-0. Jo ottelun alussa ja sen jälkeen oli sitten 3-1 johdossa ensimmäisen erän jälkeen. Mutta näin on sitten Tsekkoslovakian johto huvennut. Viimeiset sekunnit Eldebrin erittäin kutkuttavista asetelmista. Jatketaan mitalisarjaa sitten yli huomenna. Kaikki joukkueet tasapisteissä, kun Tsekkoslovakia ja Ruotsi jakavat pisteen numeroin. 3-3. Me kiitämme teitä kaikkia seurasta. Sanomme täältä Viinin Stadhallesta näkemiin ja kuulemiin ja toivotamme teidät kaikki tervetuloa mukaan. Huomenna suoraan lähetykseen TV2:ssa kello 16.55, jolloin Timo Lahtisen kanssa tällä samalla kanavalla me seuraamme ottelua Suomi-Sveitsi. Kiitoksia.